So for men, purple belts under 82.3 kilos, bronze for Karin Höy and Alex Niittymies, silver for Antti Alaluusua, and the winner, Tarik Hopstop. Congratulations. Hyvä Kimi! Hän liikuttaa itse gripit sisäpuolelle. Yes. Voit koittaa. Yes. Nätti. Ja heti ohi. Jatka ohi toiseen suuntaan sit vaan. Gripit vaan oikein kanssa vaan just. Yes. Älä jää ohi. Yes. Nättiä. Käänny vaan. Ja selän puolella. Elät vaan sitä. Selän puolella. Yes. Ukkaa vähän clock chokeilla ja päälle. Suoraan ohi. Päälle. Päälle, käänty! Yes. Muuttiin Petteri. Hyvän näköistä ja jatka koko ajan. Ei pysy kauan rytmis. Yes, ja heti polvi läpi, grippi kiinni ja polvi läpi. Yes. Käänny vaan. Ja selkää. Yes. 4.40 takana, älä hapota itseäsi, mutta prässää koko ajan. Käänny vaan. Yes, ja toinen sisään. Käsi koulaa. Pois vaan sieltä. Käänny vaan sinne vasemmalle. Ja bow and arrow paikka. Vasemmalle Kimi ja pois sieltä nyt! Lähde rakentamaan, jatka sieltä selästä. Tai maltti, hieno. Ja nyt kauluksilla prässiin. Sitten alkaa aukeaa paikkoja, vaan väkisin prässäämään. Just se sinne niskan taakse. Otan kaulus kiinni. Heti pois vaan Kimi, älä jää sinne. Yes. Ja toinen samalla tavalla. Heti pois vaan. Toinen samalla tavalla. Nouse ylemmäs ja maltista. Mä tsekkaan tää. Just. Ja takas ohi. Hieno. Sen jälkeen lähdin. Ota se lieve. Yes. Jatka koko ajan. Todella hyvä. Vähän harmittaa. Kimi, mene dippiin. Dippiin. Sieltä vaan, käsi läpi. Sieltä vaan.